Okay, mulai kaki naon anjingnya ya. Matiin tas dan sen. Kalau nanya kan, oh, this, tekelo, itu kota wujud. Tekelo itu macam day, collection, ya lah sih. Hai lala, kita dia orang kan, muta ojol. No ei. Tilat kamu kanava ja tykkää. Jos ette ole tilannut mun kanavaa ja katsotte vaan mun videoita, mistä sitten katsotte? Mistä katsotte niitä, niin pitää myös tilata. Niin. No se ei tilaa, niin miksi katsoo näitä? Niin. Se oli yksinkertaista. Mutta tykätkää silti. Alkaa laittaa peukkua alas. Vaa. Okei, teille tulee painajaisia. No niin. Heräsitkö? Heräsin! Täällä oli kiva olla. Nyt pääsee meidän koululle. Joo, niin pääsee. Mitä syötävä täällä on? Ei hirveästi mitään. Täällä on merileväkeittoa. Minä olen mainotun tämän. No, onks jotain muuta? Mä en näe mitään. Niin, on ainakin hiirtä lammasta. Tässä on sitä nyt. Entä tuo koira? Ei sitä syö, se on pehmo. Pehmo koira! Mainotun. Meillä on sitten pitkä koulupäivä. Aitaan jotain vaatteita. Ja annan. Tossa. Kalopanta. Kuka? Tämä voi laittaa päähän. Tänkin voi laittaa päähän. Tää ei oo pieni. Tili! Joo, tääkin on jää. Ja syön sinut. Sitä ei osata. Kako näistä? Sulla on aika pinkki huono. Päästä toi senkin on kyllä punainen. Mitä muuta? Sä oot ihan hirveen pinkki. Mutta en saa. Esitetäänkö, että jos me ollaan siskoksia? Joo, se ei kyllä ihan mene sitten silleen perille. Ei kukaan uskois. Ai ei vai, katsotaanko? Ei katsota. Skrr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 
yhtään minkälainen se. Onks hyvä? Ei. Tärkeä. Mulle sopii kaikki. Hei, menen kouluun. No niin, hyvää huomenta oppilaat. Hei, tässä on mun kamu. Niin saaks tulla tänne? Tervetulleita. Love of Hua. No sä voit mennä tonne Jackin paikalle. Kuka on Jacki? Se on yksi, joka... Hänen sairaan pikkusiskoa hoitaa. Vaikka hänen isä äiti ei kerennyt. Okei. Onks sun nakki? Nakki. Nakkimakkara! Nakkimakkara, nakkimakkara. Nakkimakkara, nakkimakkara! Okei. Miks nää teillä kaikilla on laukut ja reput? Jalkasi. Tää on. Mä heidän reppu. Ja niin. Hehe. No. Tässä on teille. Mitä? Ensimmäisen kymppi. Mitonen. Toi tulee varmaan sun. Toi varmaan sun. Toi varmaan sun. Toi varmaan sun. Jackin on hänen kotona, koska hän pitää tehdä. Sitten hänen kotona.
Ja mulla oli täällä varakin. Tässä. Ja minkä sivulta, kun muistatte, kun tehtiin 101 ja 102. Ja no, se ei ole tehty taituritehtäviä, niin tehkää ne kotiläksyksi. Muuten ei tule läksyä, paitsi jos ei tee, niin sitten kyllä. Mutta, minkä sivu? 105 ja 106. Miksi pitää mennä sinne? No, koska taituritehtävät oli sinne välissä. Oota pelkki. Tuota sulla unta. Nyt kunnolla. Oho, ja. Tin, tin, tin. Oh. Lääkettä. Oh, lääkettä. Ja sinne sain kyllä. Lääkkeet on loppu. Mun pitää käydä hakemaan lisää. Oota ihan pieni hetki. Minä puhun tästä näin päälle. Ei saa kestä kauan. Okei. No niin. Sen oli tullut tänne puolen tunnin päästä, niin sitten olen jossain muualla. No, tulen kyllä ennen sitä. No niin. Heippa, mä tulen kohta. Joo, tulen vain. Hatsi! Tulekohan hän? Ei varmaan. Kyllä hän tulee. Eihän mulla omi kotiavaimia tai... Skrrra! Pa pa pa! Ja aloitan. Kun on pitkä matka. Niin. Miksi minä en sinun tapaa? Hei, anteeksi siitä lyönnistä. Miksi pyydät anteeksi? Sä oot tosi outo. Hei, ihan oikeasti. Ei siin ihan nyt tolleen mene. Jos mä pyydän anteeksi, niin sitten sinun pitäisi lopettaa toki. En välitä. Mulla on jo toinen paras kaveri, joka on aina meillä yötä. Onneksi, kun mä ei siinä. Sinun takia. Hei, oota! Mikä täällä on hätänä? Okei. Pitää vielä taas. Ah.
peppuille.